No niin, tervetuloa ensimmäisen videoni pariin uudella kanavalla. Ajattelin, että voitaisiin aloittaa hardcore maailmalla tää kanava näin. Ja laitan tuosta hardcore. Saa nähdä milleen tästä tulee tästä videosta, että laitan OBS:stä noin asetukset kohilleen. Täällä on, missä ne oli. Mm, täällä. Let's go. Lähdetään katsomaan mitä tulee. Tosiaan, tosiaan. Tästä hardcoresta tulee päivittäin videoita, tai pyrin kuvaa päivittää ja julkaisee kahtoinen, miten tää lähtee, kun meidän pitää saada puuta tästä otettua. Tälle kanavalle tulee sitten näillä näkyy vähän CS-stäkin jotain videoita ehkä, mutta aloitellaan Minecraftilla alkuun. Jos vaikka rakennetaan talo tässä jaksossa ja pitää saada vähän puuta ja vähän sänkyä ja semmoista. Pienet alkulogit. Ja sänkykin pitäisi hommaa kuitenkin hardcore, niin ei saa kuulla kertaakaan. Eiköhän noin riitä alkuun. Lähdetään hakemaan vähän kiveä täältä. Saa vähän kättä pidempää. Oi. Saa nähdä mitä tulee. On vähän huono selviytyä, kun tulee yö. Pitää olla sänky ja saada nukuttua eka. Vasta vähän sen kiveen mukaan. Tuosta tuo mukaan. Oi. Eikö mitä mä sahella? Meidän pitää tehdä tosta vähän työkaluja. Tehdään nyt varulta vielä kirves tekee niiden vahinkoon. Noilla mennään. Ja ruokaakin tarvitaan. Onkohan täällä jossain? Onkohan täällä mitään kylää vai onko tää joku saari? Hei, tuolla on Venäjän hylky. Käy vähän kahtoo sää. En oo pelannut Minecraftia varmaan silleen kunnolla moneen vuoteen, niin tää on muuttunut ihan sikana. Kuitenkin on perillä, että täällä on vaikka mitään uusia päivityksiä tullut. Lampaita me tarvittais. Mitä täällä pääsee? Eikö täällä arkkuja pitäisi olla jossain? Tän kädellä. Hei, missä arkut? Perhana. Oh, missä on arkut? Täällä kai jossain ehkä. Ainakin luulis. Siellä. No saatiin vähän armoria tosta, että otetaan perunoita. Onko täällä lisää arkkuja missään? Kohta tulee varmaan yö ja kuollaan. Mennään tästä läpi. Arkuut, missä te olette? Pitäis olla toinenkin arkku jossain täällä. Siellä. Mitä roskaa. Otetaan tosta jotain mukaan. Meidän pitää lähteä etsimään sänky. Tai siis tekemään sänky. Täällä ei tainnut olla mitään ihmeempää. Sitten
sitten vaan lampaita hakemaan. En mä ehkä tiedä, pakko nukkuu eka yö ainakin. Sitten se talokin rupes rakentaa. Ja ruokaakin tarvii, koska hardcore sushi sinusta ei saa vielä sänkyä tehtyä. Onneksi saatiin vähän perunaa tuolta, niin olisi jotain ruokaa pahalle hetkellä. Mutta missä meidän lampaat on, niitähän on aina joka puolella. Toi joku tyhmä saari. Kanoja on, mutta ei lampaita. Kyllä niitä lampaita kohta löytyy. Siinä, just 3 sopivasti. Kiitos. Kiitos. Ja sinä sitä vielä. No niin. 1 askel eteenpäin. No ja sitten vasta ruokaa tarvitaan. No mehän saatiin tosta pihvejä. Onko tällä vielä 1, niin saadaan susta vielä pihvit. Vähän huono spawni sille, että pitäisköhän meidän. En tiedä, otetaan nyt puuta tosta alkuun. Täällä mulla oli kiveä. Pitäis uuni muuten saada tehtyä myös. Otetaan teistä. Siellä on ihan hirveä määrä lampaita yhtäkkiä. Hyvä. Suohan pihviä. Otetaan noin. Ja tehdään meille lapio. Raivataan vähän tilaa. Tuossa on tuo iso viidakko, niin sieltäkin voi löytyä jotain mielenkiintoista. Pitää vaan muisteta hardcorea, niin varmaan vihut vaan sottaa yköisellä. Tää on nyt sillä kuitenkin ihan hyvä sijainti ekalle bassille. Sais katoon pään päällä. Sieltä se ilta alkaa tulemaankin. Tai siis yö. Saanko me nukuttua? Ei ihan vielä. No, nuku. Kiitos. Vois vasta pienen tönön tähän tehdä ja sitten laittaa tämän jakson purkkiin. Kuitenkin Minecraft on ihan hemmetin hyvää peliä, kun tässä vuosien aikana on tullut kaikkea päivityksiä. Tästä vielä pikkusen hiekkaa tieltä. Mä veikkaan, että tohon alkais menemään meidän eka mökki. Tää ei nyt oo mikään hienoin mahdollinen, mutta eipä sen tarviikaan. Näin ekaksi basiksi olla. Otetaan tohon oviin aukko. Niitä vielä pikkusen tieltä hiekkoja. Sinne meni lapian loput mennään käsiin. Noin. Ees tämmönen pikku tänään tähän. No se meni pielään. En oo mikään paras rakentamaan näitä taloja, mutta eipä sillä väliä. Joskus tekee jonkun hienomman sitten. Noin. Tämmönen väliaikainen mökki. Onneksi saatiin puuta, varmaan saadaan just tehty noin. Tai tästä meille väliaikainen peissi. Ui.
Tosiaan Minecraftia tulee pelailtua ja sitten vähän CS, että en tiedä millaista kontenttia CS:stä tuun tekemään, mutta jos siellä jotain innokkaita kahtelijoita on, niin sanokaa vaan. Sopivasti tuli lasitkin sieltä saadaan tehtyä. Varmaan riittää just ikkunoihin. On kyllä ihan jättimäinen viidakko tuolla. En tiedä mitä sieltä löytyy. Tälleen. Tää on nyt semmonen. Ai vitsi, siihen loppu nää. Voi. Mm. Hakataan puuta vähän lisää tosta ne. Sillä ei oo väliä mitä me käytetään. Vähän raivattuu tästä. Ai. Ai niin kattokin pitää saada tuohon pään päälle. Vielä yksi niin saatais tehty. Voidaan tehdä viidakkopuusta vaikka katto, sillä ei oo nyt mitään väliä. On vähän huono rakentamaan, anteeksi siitä. En oo mikään mestari, kuten huomaatte. Tää rentoa pelailu siihen asti, kunnes tulee joku hullu monsteri selkää. Vähän tarvitaan vielä puuta lisää. Pikkusa. Mikäs meidän ikkunatilanne? Joo, saadaan vähän laitettua näitäkin. Hyvä, että löydettiin edes nahkahousut. Nahkahousut, joku pikku entsantti siinä ne. Näin muuten ihan riitä vielä. No nää tulee sillä rauhassa. Hakataan tosta yksi puu vielä. Yksi puu vielä, niin saadaan tönöä tälle jaksolle valmiiksi. Tosiaan voi olla, että Twitchin puolellekin jollain aikaa striimaa Minecraftia tai katsonut miten tää lähtee tästä etenemään. Nui. Semmonen pikku mökki. Minne se meni? Tuonne. Eikä sillä ekalla mökillä niin väliä. Otetaan tämmönen turvapaikka. Luoli ei vaan kannata lähteä vielä ennen kuin jotain rautaa saanut jo vähän armoriin niskaa. Saakohan mennyt vikat lasit. Ja niin ovikin pitää tehdä viidakkopuusta. On hieno. Ja nuo varmaan riittää. Otetaan nuo tuolta pois. Mä uskallan väittää, että nämä lasit riittää. Helposti. Nui. Sitten vaan ovi paikoilleen ja laitetaan tää jakso purkkiin. No niin. Käydään hakee nuo vielä pihalta ne. No niin, siinä on meidän ekan jakson mökki. Ihan tämmönen hyvä startti. Mutta juu, ei siinä mitään. Kiitti kun katsot ekan video. On vähän säätämistä ja tämmöstä varmaan tämän jälkeen, mutta jos tykkäsit, niin laita tykkäys ja kanava tilaukseen, niin nähdään seuraavassa hardcoreessa. Moikka!